Morjesta ja hyvää lauantaita kaikkialle. Hei, mä kerron tässä vähän huoltomensuran aikaisia tapahtumia, mitä mulla on sattunut ja menneinä muistoina. Niin joo, aikana oli semmonen jännä homma, että me naurettiin sitä toimistolla porukassa ja pomonkin kanssa ja sen aikaisen pomon kanssa. Ja että kuinka kaikenlaista porukkaa tämä maailmakin elättää. Kyllä se leipä elättää. Kaikenlaista. Mä Ruoholahdessa tuossa stadissa keskusta lähellä niin oli liputtamassa, oli kuuma kesä ja oli aamulla mulla tuonne hihaton paita ja ei mitään, taloyhtiö on semmoinen iso kerros oli tässä. Se oli niin kuin neliskulma ja keskellä oli lipputaanko, että joka ikkunassa näki siihen keskelle ja meni lippuun sitten ylös siinä ja meni joku tunti sen jälkeen, jo about, vissiin allekin. Pomo soittaa nauraa sehän perkeä, mikä sulla on vittu? Sanoit, ei kun hän on niin huvittunut, miten helvetti, kaikenlaista niitä onkin. Vaan nyt arskaa se takki päällä, sitten edus tatuoinnit nää. Mitä vittua? Sanoit, joo, että kun rouva soitti sieltä, että herra Jumala, onko se teidän miehiä ollenkaan? Että semmoinen iso pitkä kaveri oli siellä, oli hihat paljana, oli niin paljon kaikenlaisia tatuointeja, että ihan hirvitti. Mietin vähän, tällaisia ihmiset soittelee, saatana. Mä sain hyvät naurut, kun mä kuulin pomolla. Mä sanoin, että mä mennä villapaidan päälle, naurut, jokkina. Sitten eräs oli, mä muistan, eräs talvi oli sellainen, 20 vuotta siitäkin vissiin aikaan. 4-5 aikaa aamua laurattiin ja kerrostaloa. Pihaa tai sitä sanotaan parkkialuetta, missä on autot, kun eihän me nyt parkkipaikkoja ruveta höylää, kun saadaan pääväylät auki, niin duunataan ne sitten päivemmällä ne ruudut, kun autot on lähtenyt duuniin, niin pääsee niitä putsaaneen. Mutta vedettiin kuitenkin sen pääväylät ja autojen perään nyt aina pieni valli, samalla kun vetää kuin karhukin tuossa, niin käynyt pihalle, jos ei siellä kukaan vielä käynyt duunaan nyt lumiin veikkaan, niin siinä on pieni valli ja tuon autojen perässä, kun sä lähdet parkiksi, siinä on valli, sä itse yleensä lapioit. Mutta siinä oli sitten joku aamulla lähes asukas sitten autollansa jonnekin. Ja me oltiin molemmat omien traktoreilla ja mä olin siellä vähän toisessa päässä. Mä katsoin, mitä Pasi pysähtyi tuossa. Huomasin siitä traktorista, mutta tsiikasin, että Pasi pysähtyi tuossa äijä kohdalle. Ei siinä kauan ei siinä höpätellyt, kun se hetken vaan. Ja Pasi oli traktori ove kiinni ja jatko matkaa siitä. Ja mä olin, mitähän vittu tuossa, kun se äijä näytti mun mielestä semmoista, että helvetin vihasata. Heilutti jotain käsiä vielä perään. No mä ajan sitten oman raktorin Pasin luo ja pastorin luokse ja meni kysyä, että mikä vittu episodi tuossa kävi. Sanoin, että eikö hän tulisi niin vituttaa, ei hän tiedä mikä hänen meni. Mutta se oli vaan, kun ylimielisesti tuli siinä, että hei voit sä vetää nuolat tuossa mun auton takana, noin kaikki lumet, niin mun ei tarvitse, mä en muuten pääse tähän. Niin Pasi oli vaan tokassut siinä, että et sä tiedä sitä, että hei kaikki autoille perustarvikkeesi kuuluu mun lapio. No, mutta Pasikin joutui sitten vähän päivässä, oli soittanut herneet nenänsä jätkä ja soitti firmaa ja firmasta soitettiin Pate sinne. Vähän kuuntelen uhteita, että hei hei, malttii. Ja näinhän se menee, että kyllähän toi pitäisi olla malttii, vaan asiakassa se maksaa, asukassa se maksaa loppupeleissä meidän liiksaa. Ja toisaalta se voinut ottaa sen silloin mun mielestä, eihän se nyt olisi mennyt kuin muutama sekunti, kun se olisi mennyt lähelle ja pyyhkässyt ne pahimmat lumen. Ei olisi tarvinnut kaveri lapiona, mutta mä ymmärrän kyllä välillä, kun ihminen vetää tuo yötä myöden ja saatanan väsynenä ja vetänyt jo monia tunteja, aurannut tuonan ja edellisen päivän ollut jo duunissa. Niin ja uusi päiväduuni odottaa siihen heti auroksen perään, niin kyllä se väsyttää, että ei ketään robotti. Pasilla oli vaan huono päivä silloin ja samanlainen on mullakin käynyt. Mä muistan aikanaan, sit, kun mä aurasin kanssa. Pihaa ja yksi äijä heilu kuin mielipuolinen siellä ikkunassa keskellä. Kello oli joku 3:30 aamuista. Mä ajattelin, mitä vittua tuossa heiluttaa. Näyttää niin kuin, että hei pysähdy, näyttää sieltä ikkunasta. Mä ajoin sitten se viereen siihen ja avasin raktorin ovet, kysyin, mikä sulla on ongelma. Painu vittuun sää tauraamasta, että saa ihmiset nukkuu. Niin silloin mun vittu niin kun räjähti pääs. Mä olin, haista sinä vittu, että täällä mauraa sen takia, ettei sun vittu aamulla kesäkengät kastu, kun sä lähdet duuniin. Ja löi ovenkin ja lähdin jatkaa matkaa. No ei siinä mitään päivällä. Sitten tuli soitto firmasta, että tuossa käymään täällä. Tässä pitää vähän malttia, menikö sulla vähän täkymään. Mä kerroin tapahtuneen sitten ja sanoin, että tässä on kuitenkin ollut väsynyt ja
muutenkin yrittänyt ihan viimeisen päälle, että ihmisillä on hyvä lähteä aamuduuniin, niin sitten tulee näitä huutajia. Et en mä nyt tahallaankin tää kiusaa, saatana, niin kuin tiedätte, että mehän joudutaan lähteä aamuun, ja sitten siitä se vasta sota syntyy, jos 7-8, kun lähtee autokone, sutii vaan kuka pääsee mihinkään. Ainahan ei kerkeä siltikään kaikki alueet ottaa, mutta me oltiin pyritty siihen aikaan menemään, että me kerrottaisiin omat alueet tekee, että ei tule silleen, että siellä autot joutuu olla mahastaa kiinni, niin no ei sit mitään. Lyötiin kättä päälle, mä sanoin, että tämä pitää vaan se maltti, että onhan se näin. Välillä se, kun se kitsahtaa, niin se kitsahtaa. Joo, ja tässä muuta oli. Kerran oli aika surullinen kanssa asia, oli semmoinen rouvalle, piti mennä vissiin hanavuosilla tai jotain. Soitin ovikelloa ja herra Jumala, kun se avasi ovi, mä katsoin, mitä helvetti. Onko tämä joku Helsingin Sanomien tukkuliike tai joku satanan varasto? Ihan valehtelematta, se oli kymmeniä vuosia kerännyt kaikki hesarit, mitä sulla on tullut, säästänyt ne kaikki mainoslehdet. Se oli maasta kattoon asti täynnä lehti. Ja se oli tehty niistä lehistä silleen, oli kasattu, että se oli polku, eteisestä keittiö, olkkari. Se meni niin kuin vittu pieni, se kuin läpyrintti se kämppä. Mä katsoin vähän, mä sanoin, että ihan oikeasti, että tämä herrova, semmoinen tulipesä, että on erittäin vaarallista pitää tämmöinen määrä lehtiä. Täällä kun tikku syttyy, niin tää on kuin rematori, satana. No ei mä sit ruvennut sitä turhaa, siinä rupeaa mitään lässyttää sen enempää. Mä ajattelin, että ilmoittaa mun pakko tästä isännöitsijälle ja muuta, kun meihän pitää niin kuin talosta huolta. Huolta ja amat, sai vaihdettu sit tiiviste siihen hanaan, sai sit toimii ja lähi meille ja sit mä ilmoitin sit eteenpäin. Niin tää rouvalla oli sitten sosiaaliviranomaiset mennyt isännöitsijän kanssa sinne ja sillä oli ollut ilmeisesti pahakin mielenterveysongelma. Hän sai onneksi sitten siihen hoitoa. Sitten oli kerran oli semmoinen kämppä kanssa, että mä menin, että siellä asui semmoinen 5-60 oleva äijä. Ja tiedätkö, se oli joka röyki, kun se oli vetässä, tuppanut kaikki aina lattialle. Ihan, että se oli palaneet reikiäkin lattiassa, muovimatossa. Ja siellä oli ihan satoja niitä, tuhansia jopa niitä stumppeja. Mä ajattelin, että ei tuolla ihan turha sanoa mitään, että jotain mä kävin siellä tekemään, sielläkin oli yksi vessanpöntön kanssa, tai jotain siellä piti, en mä enää muista, mutta sitten siitä piti ilmoittaa kanssa eteenpäin, ja kaveri sai sitten tarvitsevansa hoitoa myös, ja näin, että on tämmöisiä pahoja riskejä ja ikäviä tapahtumia on, ja kerran oli sitten vähän iloisempi tapahtuma, vaikka se vanhemmilla ollut varmaan iloinen tapahtuma, mutta tuli mulle soitto, että pitäisi mennä kiire vilkkaa, kun on pakka, niin se on vanhemmat jättänyt parvekkeelle, semmoinen 2-vuotias lapsi. Mä olin, mitä helvet, miten? No sit mäkin tajusin, että se on ollut semmoinen kahva, että vanhemmat meni röökille. Ja se kahva ja ne näin suoraan asetoi, ja se pikkuinen on tullut kattelemaan sinne toiselle puolelle kotolta, sinne partsille äiti ja iskä. Se on vahingossa pamauttanut sit kahvasta, että se meni ala-asento. No nehän jäi lukkoasetoon, sit sieltä ei päässyt pois. Ja ne yritti niinku neuvoa sitä, mutta eihän ton ikäinen nyt mitään tajuja. Tuommoisia, miten noi avataan ja muut. Se oli vaan hymyli ja näyttely autoja ja se lelu ja se nää paleli, ne oli pakkanen vielä. No mutta tonni onnettomuus Mutsilaassa oli ollut sitten, heidän äitillä oli tuo puhelin. Puhelin, että se sai soitettu apua ja mulla meni semmoinen puolisen tuntia nopeasti ja mä körätin sitten sinne loppupeleissä, mutta kun mä avasin oven, niin mä sanoin, vaikka yksi skini tuli siinä vastaan, näytteli mullekin leluja ja se, katomat. Mitä, onko sä, että näit ja iskä parvekkeen, mennään päästään ne pois sieltä. Mä vaan sinne ovelle. Ne oli ihan jäässä, mutta ei, äiti hän otti heti lapsensa syliin ja halaili sitä. Mutta mä sanoinkin, että onni, että teillä oli saakutti puhelin. Sanois muuta, että tuossa pihallakin menee niin harvoin ketään. Siellä oltaisiin tutistu. Mutta joo, että semmosia sattumuksia. Ja sitten nuo narkkikämpät on aika hurjas kunnossa. Ne on niinku aivan paskas. Ne on ihan läävi oikeasti. Siis siellä on tuhansia miljoonia roskia, pesemättömiä helloja, uunit on ihan järkyttävässä kunnossa. Ja, ikäviä kohtaloita näkee välillä. Kun sitten on ihan vastakohtaisin ihan puunattuina. On kuin sairaaloissa ne kämpät. Ne on niin saakutin puhtaita. Ei tiedä, uskotaanko se sukkaset ei kävele, jos sisään menee. kyllä, mutta ei mun nyt heti tähän muuta oikein mieleen. Kyllä niitä on ollut matkan varrella ihan saatanasti kaikenlaista. Yhden kunnin mä herätin kellarikerroksessa. Se nyt on ihan tavallinen juttu. Itsekin nuorena joskus menenkin rappuun nukkuun
kun ei jaksanut kävellä stadista himaa 15 kilsaa yöllä, kun on ollut muutenkin hirveässä oloissa, kun tuli jostain kuppilasta ja myöhästynyt viimeisestä desasta. Siihen aikaan kulkenut kuin 1:30 ja lähti Helsingin, Itä-Helsinki viimeinen bussi tahtoi 1:30, olisiko ollut 2:00. No ei, kun siitä myöhästy sitten, ja olo oli muutenkin ihan niin kuin väsynyt, kun oli koko iltapäivästä ihan aamuahan asti siellä juhlinut kuppiloissa. Siitä piti mennä kuin rappu, etti mihin menen koisaan, mutta no mulle tuli kai joku tämmöinen, joku ruorsaa rapussa, ja se oli sen kellari alakuiluun mennyt koisaan, joku kundi jurissa, ja kuorsas niin perkele, avasi rappu oven, kun se heti, että oho, täällä on kunnon soundit. Ei, mä herättelin kundin siinä sitten ja sanoin, että hei kundi, hei sun pitäisi lähteä kälppiin, että asukkaat on ilmoitellut tota, että täällä ei saisi oikeastaan oleskella, että hei, lähes nyt matkoihin siitä, ja ei siinä mitään, kundi lähti sitten, ja näin se meni. Mitäs siellä on vielä? No ne, niistä mä oon joskus aikaisemmin kerron ruumiista, mitä mä oon löytänyt, kuolleita ja muita. Niistä on aikaisemmissa videoissa tuolla jossain mun sivuilla löytyy. Mitähän muuta tulee mieleen? Ei nyt ihan muu. Se syö miestä oikeasti ihan perkeleesti. Siis semmonen, että mä oon lähtenyt tässä semmonen, mitähän mä korsoo se ovenavaus keskellä, että 3:00 vaikka asukkaan. Sä ajat sieltä himasta, sä ajat sinne, se on semmoinen 20 minuuttia suunta. Ja sä oot siellä avattu oven 20 minuuttia himaa, ja yöllä oli joskus lähelle 4 himas, kun 3 lähi. Pääsee just himaan, niin se oli uudestaan puhelin, niin voitteko te kuvitella, saatana, sama paikka, korso, sama talo, mutta eri rappu ja eri asukas, oven avaus. Silloin niin kuin taivas lyö tulta, mutta ei siinä auta, kun malttaa mieli ja jatkaa matkaa ja mennä tekemään homma. Ne on niinku kaikista vittumaisimpia, että joutuu niinku pari kertaa menemään ja samaan paikkaan. Et kun olisi ollut just, kun just sieltä tuli, että kun olisi ollut just vähän ennen se toinenkin tyyppi, niin olisi päässyt samalla kerralla, mutta nämä on semmoisia, ei näitä koskaan voi tietää. Mutta hei, tällä kertaa nämä kertomukset, tositarinat päättyy tähän ja kerrotaan taas, kun muistetaan lisää näitä, mitä on sattunut mutkan varrella. Jees. Ei muuta kuin kaikille oikein hyvää lauantai-illan jatkoa. Kello on 8:30. Se on moro.